Siis kyllä mäkin tykkään susta, mut palataan sit takas yhteen. Mä ymmärsin, että sä haluat samaa. Silloin viimeksi, kun me juteltiin. Ja sä sanoit, että sä tuut olemaan aina mun tukena. Nyt ei ole hyvä hetki. No milloin sitten? No, mä tuun käymään. Heti kun vaan pystyn. No okei, mä menen nyt himaan, niin tuut sitten. Kukas se oli? Janne vaan pyysi treenaamaan. Ai jaa, oisit pyytänyt sitä syömään. Sun kaverit on aina tervetulleita. Ei nyt jaksa sen läppiä kuunnella. No itse asiassa en mäkään kaipaa tänne nyt ketään ylimääräistä. Olisiko sulla maistunut vielä jälkkäri? Mä oon ihan täynnä. Muutenkin sun ajatukset tuntuu olevan jossain muualla. Mitä niin? Eikö sä olit tossa aikaisemmin oikein hyvällä tuulella ja nyt sä tunnut uivan aika syvissä vesissä? Mietit sä sitä vankeutta? Joo. Musta tuntuu, ettei mulla ole mitään traumoja siitä. Lähinnä mietin vaan, että mitenköhän ne muut pärjää. Etenkin Elias. Sehän tän tuntuu ottavan kaikkein rankimmin. Se on ihan ok, että sä oot huolissas Eliaksesta. Ei se ole multa mitään pois. Mut te koitte yhdessä ihan järkyttävän trauman. On ihan luonnollista, että Elias on sun mielessä. Janne ja Heidi on kanssa. Mä mietin niitäkin enkä vaan Eliasta. Mä sanoin Larille tänään, että mä haluan palata takaisin yhteisen kanssa. Minkä takia? Koska mä rakastan sitä edelleen. No eiks me just puhuttu, että sun kannattais pysyä sitä enemmän kierrossa? Joo, mut miksi mä tekisin niin? Mä en halua mitään muuta kuin koko ajan vaan olla sen kanssa. Ja Laristako tuntuu ihan samalta? No ei se vastannut. No just ton takia mä sanoin, että se tulee käymään myöhemmin. Se halus vaan miettimisaikaa. Miks se halus mitään miettimisaikaa, jos sitä tuntuu samalta kuin susta? Meille on tapahtunut kaiken näköistä. Se on vaan ihan hyvä, ettei kumpikaan tee mitään hätiköityä. Ja jos siitä vankeudesta jotain hyvää seurasi, niin meistä tuli ainakin taas tosi läheisiä. Ja Lari on samaa mieltä. Arvaa kuka soitti. Young girl, Indian or Pakistani, perhaps. Olisin vaan, että tämä hetki jatkuisi. Ja mä saisin huutaa kaikille, että mä tykkään susta. Mä en pysty olla erossa susta. En vaikka mä kuinka yrittäisin. Mä en halua ketään vosua. Mä rakastan sua. Ja jos haluat tietää, mä rakastan sua. Jos sä nyt meet, meidän juttu on ohi. Lopullisesti. Mä tiedän. Vieras. Onko se Lari? Mitä sä siinä roikut? Päästä sisään. Moi. Mä kelasin mun pääni puhki. Kävin läpi kaikki sovinnot ja riidat. Huonot ja hyvät hetket. Ja myös sen, miten tärkeä sä oot mulle ollut.
Oot sä tehnyt päätöksen?